Mitä teet? Mä oon Anu Harkki, Kotolivingin itse asiassa mä oon virallisesti sisältöjohtaja ja luova johtaja, eli vastaan sisällöstä ja suunnittelusta ja tällä hetkellä myös markkinoinnista ja myynnistä ja tuotannosta ja ihan kaikesta. Sen lisäksi mä olen tehnyt nyt 2 kautta Ratula-ohjelmaa. Ja kun ThingLink tuli, niin mä hihkuin täällä, mä pompin tuossa tuolilla ja mä oon niin onnellinen ja se on totta. Mä oon niin onnellinen, se on parasta mitä on keksitty. Kotolivingin saitilla ThingLink toimii ihan loistavasti. Me saadaan hirveästi lisäarvoa käyttäjille sillä, että pystytään kertomaan tarkemmin, että mitä niissä kuvissa on ja että mistä niitä tuotteita saa.